Me toimitaan yritysten yhteistyökumppanina ja autetaan niitä materiaalien kierrätyksessä. Mä pystyn vaikuttaa siihen, että asiakkailla on kierrättäminen helppoa ja se on mulle tosi tärkeää. Kun mä saan jonkun materiaalin lähteä oikeaan paikkaan ja mä tiedän, että se menee jatkojalastukseen. Ja siitä tulee semmoinen onnistumisen tunne, että jes. Nyt ollaan Lahden yksikössä ja meillä on 11 muuta yksikköä sitten ympäri Suomen. Me työskennellään Riihimäen yksikössä. Mä toimin pihaesimiehenä ja tehtävään kuuluu työjohto ja varmistaa, että työt rullaa. Meillä on hyvä tiimi Riihimäellä, kaikenikäisiä työntekijöitä ja kaikki erilaisia persoonia ja hyviä sellaisia. Itse olen vaarallisten aineiden parissa, että Riihimäellä kierretään vaarallisia jätteitä. Työtehtävät vaihtelee tosi monipuolisesti, että mulla on niinku mahdollisuus tehdä just näitä vaarallisia jätteitä tai sitten mä oon välillä kontinlastauksissa mukana ja muuten pihatoiminnoissa ajelen noita isompia koneita. Meillä on Steenalla tosi hyvä turvallisuuskulttuuri ja musta tuntuu kyllä siltä, että meistä huolehditaan, että päästään sitten ehjänä kotiin työpäivän jälkeen. Tämä on kierrätysala, että rapa voi roiskua välillä, että ulkotöitä tehdään ja se kannattaa ottaa huomiota, kun hakee tänne töihin.